he said that he started racing because he wanted to travel and see the world. Finnish people have never been so interested in motorcycle racing. It's not so popular here. Hän oli perfektionisti. Hän tiesi kaiken niistä moottoreista ja niistä pyöristä. Hän halusi olla paras kaikessa. The most dedicated professional racing motorcyclist that I've ever met. Tehnyt semmoisenkin historiaa, että se olisi kolme luokassa ottanut maailmanmestaruuden samaan vuonna. Ja Jarno Saarinen yritti nousta siinä radalla, kun sitten loppuporukka tuli samassa hänen ylitseen ja kuolema seurasi välittömästi kypäräsärkyyn. In those few terrifying seconds, motorcycling lost the greatest rider of his time. He could possibly have become the greatest ever. Mä vertaisin sitä kyllä hyvin pitkälle Ayrton Sennan kuolemaan Imolassa. Ei sitäkään kukaan uskonut, että se olisi ollut mahdollinen. Maailman paras kuolee kilpailussa. Jarno Saarinen oli sillä hetkellä jo maailman paras. I think there are many people who never get so many good memories in all their life.